885, 88. Siinä kummeli antoi heille tahtia, kun nyt sitten lähtölavallaan ryppytiimi. Kuljettajana Heikki Pirkola, suihkumies Petri Hyvärinen, jarrumies Esa Kunnari ja viihtamies Ville-Matti Vanhapiha. Autona Kylpy Tynnyri, joten ei muuta kuin olkaa hyvät ja kylpekää! Onko tuo joulupukki tuolla paljussa? Kyllä, hän kylpee. Joulupukki tulee kohta alas viihtamielen kerran. Tämä on mielen rypyttiin. Ja huikea vaakakylpy on luvassa jo tässä vaiheessa. Kestääkö kylpy sinne alas asti? Se nähdään kohta. Kirsi Amsiira on aivan fiiliksistä tästä joulupukin esityksestä. Siellä taputtaa isoa kättä, juuri näin. Mutta putoako pukki penkiltä kylpytynnyrissä? Sen näen aivan kohta. Käykö kuten Kirsi Amsiiralle? Näin on kylpytunnuri lähtenyt matkaan. Hurja vauhti, ihan järkyttävällä vauhdilla. Todella korkea ohjausgeometria tässä veikos. Mua pelottaa, mitä käy? Se puneli ties. No nyt on vaarat maassa, Nämä on näitä kylpytynnyreitä, jotka ei ole tarpeeksi tiiviitä, niin vedet tuolee pihamaalle. Toivottavasti salaohitus oli tässä kohtaa kunnossa, ettei ongelmia. Nyt tulee heti mieleen, mitä käy tämän vuoden joululahjoille, koska joulupukki on tällä hetkellä pitkin poikin tuolta ensimmäistä ovaalimutkaa. Mutta hän hyppää kyltiin ja sanoo no problem. Hyvät naiset ja herrat, täältä tulee Rypy-team. Katsotaan pysyykö tämä hyppyrissä kasassa. Kyllä pysyy. Edelleen tullaan todella kovaa vauhtia. Oi, siinä meinaa jälleen lähteä todella korkea ohjausgeometria. Antakaa aplodeja roikkuja taisarat. Rypy-team, sieltä tulee maaliin. Ja kylpytynnyri menee lujaa pientä äkkinettä huolimatta, niin ois voinut olla huippuaika. Ne yrittävät kaataa tämä. Ai ja se kaatuu ja siellä on kirkko menee ilmeisesti sitten. Mutta se on aivan paljaana, niin kuin tietenkin kylpytynnyrissa kuuluu ollakin. Kirkko meneekin paljaana. Tuomariston tulee pisteitä. 10 ja 10. Nyt sitten seuraavana on vuorossa täällä joukkue nimeltä Patan ja Kakkoseen. Täällä Rypy-tiimin pojat vielä painivat täällä niskan päällä ja viihtamies on tällä hetkellä Karmeesissa. Eli Patan ja Kakkosen on täällä valmiina. Mistä tää idea oikein lähti? No mä ostin tuossa 3 vuotta sitten Prometheus Palavuorelta Ateenasta tuollaisen bisonssin. Punaisen bisonssin, me ollaan sitä 3 vuotta nyt ruokittu Red Bullilla tallissa ja alkaa poika pikkuhiljaa lentää, päästetään vapaaksi. Maximus, Jannella on tää tulppi, tässä on mikki, sanos jotain. Kolossoomin rahvaat, juhlitteko tänään kanssani?